Tervetuloa Parahin minä podcastin uusimman jakson pariin. Mun nimi on Lyydia Luomonmäki ja tässä podcastissa puhutaan astrologiasta ja kehonmukaisesta pukeutumisteoriasta. Ja sen takia, että siinä on 2 syytä, mitkä auttoivat mua hyväksymään itseäni sisäisesti että ulkoisesti. Ja musta se oli niin hieno juttu, että mä päätin tehdä sitä podcastia. Ja tällä kertaa puhutaan astrologiasta. Ja mä lupasin edellisessä Merkurius-jaksossa jatkaa Merkuriuksesta. Eli nyt puhutaan Merkuriuksesta. Mutta onpas kiva, hei nytten taas. Mulla oli tuossa vähän kesätauko, mikä venähti, mutta ihana jatkaa taas podcastin tekemistä. Mulla on tässä muutama jakso jo käsikirjoitettu tuonne varastoon ja ne vaan odottaa, että mä puhun ne tähän, editoin, julkaisen ja kerron teille. Merkurius on tosiaan se planeetta, mikä kertoo ihmisen kommunikoinnista ja sen sijainti sillä syntymäkartalla kertoo, että kuinka ja tosiaan millä elämän osa-alueella sä kommunikoit parhaiten. Merkurius kertoo sun kyvystäsi olla vuorovaikutuksessa muiden ihmisten kanssa. Ja ennen kaikkea, kuinka sä tavoitat muut ihmiset. Jos haluat kuulla yksityiskohtaisemmin Merkuriuksesta, niin kuuntele se edellinen Merkurius-jakso. Tässä jaksossa nyt mä lupasin tosiaan käydä lävitse näitä elementeittäin ja horoskooppimerkittäin. Mä oon selvästi tämän tauon aikana mä oon rohkaistunut, että mä uskallan lausua näitä sanoja tällainen yksityiskohtaisemmin ja monimutkaisemmin. No niin, otetaan ensimmäisenä tulielementti. Eli elementtejä on tosiaan siis 4, kerrotaan vielä sen verran. Eli tuli, maa, vesi ja ilma. Ja tulimerkkiin tosiaan kuuluvat oinas, leijona ja jousimiehen merkit. Ja jos on Merkurius missä tahansa näistä 3 merkissä, niin yleensäkin ottaen nämä ihmiset ilmaisevat itseään tarmokkaasti. Heistä on kaikista mukavinta ajatella ja puhua henkilökohtaisista toiveista ja visioista enemmän kuin käytännön asioista. Ja useimmiten nämä ihmiset ei välttämättä keskity niin paljon toisten ihmisten näkökulmiin. Ja heidän kommunikoinnissaan korostuu semmoinen luottavainen, energinen ja innostunut asenne. Eli kun tulielementti on tosiaan se on semmoinen toinen näistä tunneelementeistä, niin mä itse tykkään ajatella aina tulimerkin kohdalla, että ne ihmiset elää vähän niin kuin hurmoksessa. He elää johdotuksessa. Ja tää on nyt tosi vahvasti kärjistytty. Ja mulla itsellänikin on tosiaan Merkurius tulimerkissä, jousimiehen merkissä. Mutta se tuli on semmoinen voima, kun se on siinä kommunikoinnin planeetassa, että ne voi olla helposti mennä asioiden niin kuin julistamiseksi. Heillä on tavallaan niin vahva se jokin oma tunne-energia ohjaus. Mä itse kutsun sitä ohjaukseksi. Ja usein he kommunikoi ja käsittelee asioita sen lävitse. Ja sen takia sitten nämä ihmiset yleensäkin puolustaa omia ideoitaan tai asioitaan niin kuin intohimolla. Ja tunne-elementti ihmisinä, niin useinkaan heidän suunnitelmansa eivät välttämättä ole käytännöllisiä tai erityisen järkeviä, mutta hei, ne on tosi optimistisia. Eli se heidän energiansa ja hyvä uskonsa ja se ohjaus, pyhä voima, mistä se kumpuasi jokin, niin se voittaa sitten niin kuin käytännön järjeä useimmiten. Eli voidaan mennä vähän niin kuin voimalla sinne maaliin. Lyhyesti sanottuna suoruus, innokkuus, lennokkuus ja tunne-energiatyyppejä. Tosiaan mä lupasin lyhyesti käydä horoskooppimerkit lävitse, millaisia he kukin ovat kommunikoini ja nyt tosi läppä, kun mä puhun kommunikoinnista, enkä mä saa lausua tuota sanaa. Antaa mennä, en editoi tuota pois. Ja sitten tulimerkin alla, käydäänpäs nyt tämä oinas tästä lävitse. Eli jos on oinaassa, niin yleensä nämä ovat kommunikoinia. Itsekin mä saa sanoa tuota sanaa. Mä ilmaisen se toisella tavalla. Kun Merkurius-oinas henkilöt kommunikoivat, he ovat yleensä avoimia, ystävällisiä ja vahvatahtoisia. Ja yleensä ottaen he voivat olla persoonallisia. Merkurius-oinas ihmiset on semmoisia intensiivisiä
ja teräviä. He ajattelevat nopeasti ja heillä on voimakas mieli, voimakkaat mielipiteet ja he voi helposti jyrätä toisia ihmisiä. Ja Oinas on tosiaan sellainen oman tiensä kulkija, niin he mieluiten ajattelee asioita omalla tavallaan. Tämä on energinen asetelma ja heillä on paljon energiavoimaa, mikä heidän pitää oppia kanavoimaan oikein, jotta he jyrää muita ihmisiä asioita ja heille tekisi tosi hyvää oppia kärsivällisyyttä ja keskittymistä. Oinas on semmoinen energia, mikä keskittyy yleensä aina heti ratkaisuihin. Ja se on energia, mikä tykkää aloittaa asioita ja kyllästyy nopeasti. Ja kun se on Merkuriuksessa, niin nämäkin ihmiset voi olla semmoisia, että he innostuu helposti ja sitten kyllästyäkin helposti, nopeasti. Mutta tosiaan kärsivällisyys yleensä ottaen tekee heille hyvää. Leijona. Kun Merkurius on leijonassa, niin nämä henkilöt yleensäkin nauttii luovista haasteista. Ja he ovat ylpeitä luovasta ongelmanratkaisukyvystä. Ja sitten tämä Merkurius leijona, niin heissä korostuu se optimismi ja innostus. Ja sitten, koska kyse on leijonan energiasta, niin leijonahan on semmoinen energia, mikä oikein niin kuin herää henkiin, kun se saa ihailua, positiivista palautetta ja ennen kaikkea muiden huomiota. Niin nämä henkilötkin, joilla on Merkurius leijonassa, niin heissä voi korostua se, että he haluavat tunnustusta ja ihailua älyllisistä älystään, nokkeluudestaan, asioistaan, kaikesta huumorintajusta, hyvistä jutuista, tajutte kyllä pointin. Nämä saattaa puhua paljon nämä henkilöt. He hakee ihailua sen sosialisoinnin kautta. Ja mä puhun näistä tosiaan sitten kärjistäen. Merkurius leijonassa henkilö onkin yleensä merkki semmoisesta karismaattisesta, vahvasta ja hallitsevastakin persoonasta. Ne on energisiä kommunikoijia, jotka pystyvät vaikuttaa muihin ihmisiin sanoillaan. Leijonahan on tosiaan semmoinen näyttävä ja upea energia. Ja jos tunnet jonkun Merkurius leijona henkilön, niin todennäköisesti he osaavat hyvin viihdyttää ja ovat varmasti hyvin miellyttäviä. Ja hitsi, mä ihan pysähyin. Mä tajusin, että mä en taida tuntea edes ketään Merkurius leijonaa. Nyt mä haluan semmoisen elämääni. Merkurius jousimies. Eli nyt täytyy tarkkaan miettiä, mitä mä sanon, koska mä olen itse Merkurius jousimies. Elikkäs, Merkurius jousimies henkilöt ovat ikuisia opiskelijoita, koska jousimiehen merkkiin liitetään vahvasti yleensäkin opiskelu ja Merkurius on sitten kommunikaation ja oppimisen planeetta. Jousimies on tosiaan semmoinen aika liikkuva merkki ja he koko ajan etsii jotain syvällistä. Niin sitten kun se on Merkurius jousimiehessä, niin yleensäkin nämä tykkää laajentaa tietoa monella tavalla. Merkurius jousimiehessä tekee henkilöstä elävän, iloisen, uteliaan ja semmoisen nokkelaan kaverin. hyvä tässä. Puhun itsestäni tässä toki. Joo, huvittaa tämä asetelma tässä näin Pukki-Kaalimaan vartijana. Mutta hei, mä en keksi näitä asioita, vaan mä en hatusta tempoa näitä, vaan kerään tätä tietoa jostain. Ja sitten, koska kyseessä on edellinen tulimerkki, se mikä on niin kuin kaikkia tulimerkkejä yhdistää on se, että he on jollain tavalla valloittavia kommunikoijia, koska se tulen tunne-energia on semmoinen, mikä yleensäkin niin kuin, on semmoinen niin kuin tunnetason yhdistävä tekijä. Merkurius jousimiehissä voi etenkin korostua se, mitä mä mainitsin, se julistaminen. Että jousimies on semmoinen merkki, mikä tykkää valtavasti oppia kaiken maailmaa, opiskella tai matkustaa ja oppia sitä kautta vaikka toisilta ihmisiltä ja kulttuureilta. Niin sillä on paljon tietoa kaikesta, mutta se ei välttämättä ole ihan superperillä niin kuin jostain asiasta. Että se on vähän niin kuin pieni kosketus vähän kaikkialle. Niin sitten helposti voi mennä just semmoiseksi, että tiedän semmoisiakin jousimiehiä, että tietää ja osaa kaiken. Ja nyt kaverit, jotka kuuntelette, niin en puhu itsestäni, vaikka siltä voi vaikuttaakin, että
koska itse rakastan oppimista ja dokumentteja ja semmoisia. Mutta Merkurius-Jousimies-henkilöiden on tosi tärkeää oppia kunnioittamaan muiden ihmisten näkemyksiä, että ne on aivan yhtä päteviä. Että vaikka opiskelet kuinka paljon ja luulet tietäväsi kaikesta kaiken, niin ei se ole niin. Vaan täytyy jättää se julistaminen vähemmälle, että näin ne asiat on ja blä blä blä, mikä kuuluu aika vahvasti siihen tulimerkkiin, semmoinen tietty tuputtaminen. Siis kaikkiin tulimerkkeihin, ei pelkästään jousimiehiin, että semmoinen tämmöinen sanallinen esimerkki voisi olla, että kuulkaa, näin se on ja nyrkkipöytää. Se kuvaa mun mielestä hyvin semmoista tulielementin kommunikoinnin voimaa. Se on itsevarma ja uskoo, että näin se on. niin sitten se luulee, että se asia on niin. Mutta kun Merkurius-Jousimies oppii sen, että kunnioittamaan muita ihmisiä, muiden näkemyksiä ja myöntää, että se ei osaa ja tiedä kaikkea, niin silloin se tasapainottaa tosi paljon sitä voimakasta tulienergiaa. Ja sitten kun Jousimies on päässyt yli, niin kyseessä on tosi sosiaalisia, huumorintajuisia, erittäin suoria kommunikoijia, koska jousimiehet on tunnettu siitä möläyttelystään, että sanotaan asiat suoraan sitä sen enempää ajattelematta. Ja se on ehkä vähän kaikkien niin tulimerkkien piirre, no etenkin Oinaan ja Jousimiehen, ja Jousimies on sitä kaikesta eniten tunnettu. Itsekin olen siitä saanut kuulla. Ennen kuin tiesin olevani edes jousimies, sain kuulla, että puhun liian suoraan. Ja jousimiehinkin ylipäänsä liittyy optimismi. Mutta se, minkä eron mä tekisin niin jousimiehen ja leijonan ja oinan niin välille kommunikoijina, on vielä se, että jousimies saattaa useimmiten turvautua enemmän älyyn ja tunteiden vähättelyyn kommunikoijana kuin esimerkiksi leijona. Leijonalla korostuisi ne tunteet paljon enemmän ja oinalla se on niin dynaaminen merkki se oinas, niin ne tunteet tulee kyllä sieltä lävitse. Seuraavaksi maa-elementti. Eli maa-elementteihin kuuluvat tosiaan härkä, neitsyt ja kauris. Ja mikä yhdistää maa-Merkurius-henkilöitä? No, he miettii eniten käytännön asioita, päivittäisten ongelmien käsittelyä, juttuja. Heillä on looginen lähestymistapa ongelmiin ja heidän ajatuksensa pysyvät lähellä fyysistä tasoa. Ja nämä henkilöt on ratkaisukeskeisiä tuloshakuisia. Heitä yhdistää käytännönläheisyys, analyyttisyys, jalat maassa ja abstraktit asiat voivat olla heille haastavia. Ja maa-elementti on tosiaan älyn pohjainen elementti. Eli henkilöt, joilla on Merkurius härässä, niin he ajattelee ennen kaikkea käytännöllisesti ja tehokkaasti. He on kiinnostuneita ratkaisusta enemmän kuin loputtusta ajattelusta ja analysoinnista. He saattaa toki miettiä jotakin ongelmaa tai asiaa monta kantilta ennen kuin päättää, että miten he toimii. Koska he voi olla hyvin, mikä se sana on, perustavanlaatuisia siinä tekemisessään, että täytyy tosiaankin siinä asia ymmärtää juurta jaksain. Mutta semmoinen abstrakti ajattelu, niin mikä on enemmän ilmaelementeille tyypistä, niin se ei heille tule luonnostaan. Että he toimii parhaiten juurikin käsillään. Että jos sulla on joku Rubikin kuutio, mikä pitäisi ratkaista, tai no, en mä tiedä, on sekään hyvä esimerkki se Rubikin kuutio, mutta jos sulla olisi vaikka joku esine, joka on mennyt rikki, ja se pitäisi ratkaista ja korjata, niin todennäköisesti henkilö, jolla on Merkurius jossain maamerkissä, niin voisi ymmärtää sen parhaiten. Mutta Merkurius-härkähenkilöt tosiaan, kun heidän pitää tehdä päätös, siinä menee aikaa. Koska se on niin vaativa prosessi. Kun Merkurius joutuu olemaan tämmöisessä hitaassa maanmerkissä, he vaan tarvitsevat aikaa tehdäkseen sen päätöksen. Mutta sitten kun se on tehty, he pitää siitä kiinni. Ja yhtä lailla oppiessaankin he tarvitsevat enemmän aikaa. He tarvitsevat siitä jotakin
käytännönläheistä. Joku näyttää. Ja se, että he saa itse tehdä sen omin kätösin, niin sillä tavalla he oppii ja omaksuu uutta tietoa parhaiten. Ja he muistaa sen sitten muuten pitkään. Se menee sinne syvälle selkärankaan. Jos on Merkurius härässä, he ei välttämättä ole tosiaan niin semmoisia social butterfly-henkilöitä. Se ei tarkoita sitä, että heillä ei olisi ystäviä, mutta he ei vaan yksinkertaisesti välttämättä ole niin sosiaalisia kuin esimerkiksi sitten joku ilma- tai tulielementin henkilö, että vaikka Merkurius leijonaan verrattuna tai Merkurius kaksoisiin verrattavissa oleva henkilö. Että Merkurius härkä vaatii semmoista tiettyä rauhallisuutta ja tavallaan se sosiaalinen tarve ei ole niin suuri yksinkertaisesti. Neitsyt. Kun Merkurius on neitsyessä, se on hyvä asetelma, koska tällöin Merkurius on kotonaan. Neitsyt on sen alainen merkki, niin se tarkoittaa sitä, että se on tavallaan silloin ekstra vahvana. Se toimii erityisen hyvin. Ja sen takia tässä korostuu silloin big brain time. Ja kyseessä on analyyttinen henkilö. Fiksu semmoinen. Henkilö on todennäköisesti järjestelmällinen ja perusteellinen. Kaikessa mitä tekee. Ja pyrkii täydellisyyteen. Ja maalaisjärki on ehdottomasti yksi tämän henkilön ja tämän asetelman hyviä puolia. Tämä tuo uteliaisuutta ja tieteellistä näkökulmaa elämään ja oppimiseen näkökulmasta. Ja oppiminen saattaa ollakin erityisen mieltä laajentava kokemus. Nämä henkilöt huomaavat paljon yksityiskohtia ja he miettivät, miten asioita voisi parantaa. Ja näiden henkilöiden voi olla vaikea saada sitä big brainia tavallaan off-tilaan ja vaan rentoutua. Niin, koska se aivot on tavallaan ylikierroksilla, siellä menee infoa, koko ajan tapahtuu paljon, niin se voi olla kuluttavaakin. He olisi hyvä oppia rentoutumaan ja päästää irti. Ja koska nämä henkilöt voivat olla hyvin niin kuin älykkäitä, he voi olla hieman ehkä jopa, uskallanko sanoa tällä, että niin kuin, mä mietin, että kun mä kaikkialta kuvailen, että tasapuolisesti, tasavertaisesti kuvailen näitä merkkejä, mutta Merkurius neitsyt-henkilö, niin se voi olla ylimielinen joskus, koska he on niin vaativia. He voi olla kontrolliin tarvetta asioissa. Niin se voi joskus tehdä sellaista tiettyä asennetta, että se, että he oppisivat tavallaan rentoutumaan ja luopumaan vähän kontrollista ja tajuamaan, että kaikki ei ole niin vakavaa, niin se tavallaan pehmentää heitä. Ja se voisi tehdä hyvää heille, hänen ja muiden ihmisten välisille suhteille ja ymmärtämiselle. Että jos joku on semmoinen superniuhottaja, nipottaja siellä työpaikalla ja tuntuu, että aina menee hernen enää, kun mä nyt laitan tuon mukin väärinpäin tuohon pöydälle tai tuonne kaappiin tai tuonne koneeseen tai sitten, että voi vitsi, että tuolla taukohuoneessa mä laitoin roskan tuonne väärän roskikseen, niin taas joku tulee tuon Merkurius neitsyt henkilöön nipottamaan, niin se voi olla hänelle todella tärkeä juttu, mutta kyllä se, jos joku tulee nipottaa kaiken maailman yksityiskohdista ja muut ei tajua yhtään, että se ei ole niin vakava asia muille, niin se voi aiheuttaa vähän semmoista niin kuin kitkaa niiden, sanotaan sopuisan yhteiselon tielle. Ja mainitaan myös tähän väliin, ennen kuin käydään tuo viimeinen maanmerkki lävitse, että tosiaan kaikki maanmerkithän ensisijaisesti ne ei ole sosiaalisia asetelmia Merkuriukselle, jos vertaa siihen, että Merkurius on tuli- tai ilmamerkissä. Että kun Merkurius on tuossa maanmerkissä, niin silloin korostuu etenkin käytännön asiat, oppiminen, käsillä tekeminen, tämä maailma, missä me eletään nytten. Ja mä korostan, se ei tarkoita sitä, etteivät he olisi sosiaalisia tai kykenisi hankkivan ystäviä. Se vaan tarkoittaa sitä, että heillä on painopiste muualla.
Kyllä he pystyvät puhumaan ja kommunikoimaan muiden ihmisten kanssa. Se vaan tapahtuu sitten heillä semmoisen maavivahteen kanssa. Eli todennäköisesti silloin puheenaiheet virtailee käytännön asioissa. Kauris. Merkurius Kauriissa. Tämä kertoo ensinnäkin kunnianhimoisesta henkilöstä. Tämmöisten henkilöiden mieli on suunniteltu suunnittelemaan, näkemään kuvioita ja ennen kaikkea saavuttamaan tuloksia. Ja nämä ihmiset on ennen kaikkea kiinnostuneita käytännön asioista. Ja jos nämä henkilöt, Merkurius Kauris henkilöt näkee abstraktia tämmöisiä käsitteitä, teorioita, niin he todennäköisesti miettisivät, miten tämä abstraktia asiateoria, miten se toteutuisi käytännössä. Eli mä voisinkin tässä vaiheessa niin kuin kuvailla, että välikommentti, miksi on erilaisia elementtejä. Että jos joku ilmahenkilö keksii aivan hullun teorian, abstrakti jutun, että hei, tämmöinen konsepti on, että jos ennen kuin vaikka lentokone keksitte, että wow, mulla on teoria, että voisi olla semmoinen lentävä kone ihan sikasiistii, wow. Ja kaikki muut ajattelisivat, että ei, toi on hullu, ei voi lentokoneetta olla olemassa, ei voi lentää. Niin sitten voisi kuvitella, että maa-elementin energia on sitten olemassa, että se näkee sen teorian. Ja joku on keksinyt, että tuommoinen konea voisi olla. No mitenköhän se menisi käytännössä? Ja sitten alkaa miettiä, toteuttaa ja tekee sitä. Että me tarvitaan erilaisia ihmisiä, eri elementtejä, eri lähtökohtia ja erilaisuutta, jotta tämä koko ihmiskunta pyörii. Ihmisellä on eri vahvuuksia. Niin sitten vaan otetaan koppi toiselta ja jatketaan siitä ja koko ihmiskunta pääsee eteenpäin. Mutta jatketaan Kauriista. Eli Merkurius Kauriissa on voimakas asetelma. Ja näiden henkilöiden voi todennäköisesti ehkä olla tarve kommunikaatiotaitojen hiomiseen. Ja yleensäkin, kun aina on mikä tahansa on kaurin kanssa tekemisissä, siis ihan mitä tahansa, jos siinä on kaurista, niin se muuttuu ajan kanssa paremmaksi. Kaurissa on semmoinen energia, että se tarvitsee aikaa tullakseen kypsäksi. Kauris Merkurius henkilöt ovat pragmaattisia, järjestelmällisiä, älykkäitä, maanläheisiä henkilöitä. Ja heidän ajatuksensa on suuntautuneet tähän meidän tähän maailmaan, mikä meidän ympärillämme on, niin sen ongelmien ratkaisuihin. Ja ylipäänsä kaikki maa-elementin Merkurius-henkilöt, niin he on ratkaisukeskeisiä, tavoitteellisia, tuloshakuisia. Sanoinko jo käytännönläheisiä? No, se voi sanoa 2 tai jopa 3 kertaa, koska se kuvastaa heitä. Niin te voitte nyt kuvitella, että kun mä kävin tässä vähän tulielementtiä jo lävitse ja sitten tätä maa-elementtiä, niin että jos otetaan sitten semmoinen vaikka joku tulielementistä, vaikka se jousimies sitten ja sillä on joku idea ja se vouhottaa, julistaa ja kun mä mietin näitä asioita, niin mä aina kuvittelen, että miten se on tuolla historiassa voinut olla johonkin lannenvaateaikaan, vaikka jossakin Etelä-Amerikassa joku heimo elänyt siellä ja siellä on näitä ihmisiä eri tähtiasetelmilla ja sitten joku vaikka Merkurius-jousimies kaveri on sieltä tullut, että hei, nyt on Jumala tullut ja antanut merkin, että nyt on tulipallo tuolla taivaalla, se tahtoo meidän tekevän näin ja näin näin ja sitten niin nyt tulee se seuraava vesisade sitten ja kaikki menee hyvin ja me ollaan hyvä kansa ja me tehdään hyviä asioita ja kun toteutetaan tätä, meillä on elämänkatsemus, filosofia, seurataan tätä kaikkea. Ja sitten siellä on nämä vaikka Merkurius maamerkin henkilö, vaikka Kauris siellä näin, ja se kuuntelee tätä toista kaveria sillä ja miettii, että joo, mä yritän ymmärtää, se vouhottaa, joo, mä uskon, että toi aurinko tuolla on Jumala, ja meidän täytyy pitää se tyytyväisenä, että sataa, mutta miten meidän pitäisi käytännössä tehdä? Niin nämä on niin ne mun mielikuvat, aina mä mietin niin eri aikakausille sijoittu eri henkilöitä, miten on saattanut mennä. No joku tilanteet, mutta siis ihan yhtä hyvinhän näitä mielikuvia voi syntyä nykyajastakin, mutta ehkä tämä on tämä mun Merkurius-jousimieheni tässä, joka mä oon matkustanut mieleni sisällä kauas, joka on tavallaan
Jousimies voi tehdä sitä, matkustaa fyysisesti tai mielensä sisällä, niin mä matkustan läpi aikojen. Näen sketsin menneisyydestä sitä kautta. Tästä jaksosta tulee vähän pidempi nyt, mutta totta on sanonut sen, koska mä pidin ihan liian kesätauon tuosta noin. Vaikka mun oli alun perin tarkoitus, että pitää kuukausi, mutta tuli kiireitä, se venähtikin, mutta mä korvaan tämän teille. Seuraavaksi ilmaelementti, eli Merkurius ilmaelementissä. Ja näitä on Kaksonen, Vaaka ja Vesimies. Ja jos Merkurius on missä tahansa näissä kolmessa merkissä, niin se ensisijaisesti kertoo älystä, koska ilmaelementti on älyn merkki. Ja sitten kun siellä on kommunikoinnin planeetta, niin yleensäkin nämä henkilöt ajattelee helposti ja abstraktisti. Mutta se kompensoituu sillä, että he on iloisia. Mä tunnen paljon henkilöitä, joilla on Merkurius jossain ilmaelementissä. Ja mun mielestä toi abstraktius kuvastaa heitä hyvin. Että jos mä olen saanut todistaa vierestä tilanteita, missä minä katson vieressä, kun tämmöinen Merkurius maa juttelee Merkurius ilma henkilön kanssa, niin siinä on oikeasti lost in translation. Nämä on tosi erilaisia tapoja kommunikoida. Maa-elementti turhautuu siitä, kun tämä ilma-elementti yrittää sönköttää jotakin abstraktia, jotakin sitä, että kaikki osapuolet näkökulmasta otetaan huomioon. Sä ajattelit tolla tavalla, no mietitäänpäs tällä tavalla, otetaanpas huomioon vielä tämä näkökulma. Mutta mitenkäs se oli sittenkin tästä vinkkelistä? Niin mä katson vierestä, niin tämmöinen Merkurius maahenkilö, niin sehän turhautuu. Siitä tuntuu, että asiat ei etene. Pitää käytännön tasolla saada asiat etenemään. Ja toi jankuttaa vain jostakin kaiken maailman 12 eri näkökulmasta johonkin yhteen juttuun. Ja se juttu ei tunnu etenevän käytännön näkökulmasta. Niin ilmaelementti onkin keskittynyt siihen, että se asia laajenee, puhutaan eri näkökulmista. Ja tunteet ei liity näihin ensisijaisesti. Että se ilmaelementtiin ei liitetä tunteita. Sen takia kommunikoijina he ovat älyllisiä. Ja nämä etsii tavallaan semmoista henkistä stimulaatiota. Se on oikeastaan tosi hyvä sana kuvaamaan ilma-Merkurius-henkilöitä. Sen takia yleensäkin nämä henkilöt nauttii tosi paljon kommunikaatiosta ja ajatusten vaihtamisesta muiden ihmisten kanssa. Elikkä sosiaalisia. Nämä onkin semmoinen ilmaelementtissä Merkurius, ne katsoo yleiskatsauksia tilanteista ja on tosi paljon käyttävät aikansa siihen, että miten kaikki liittyy toisiinsa. Ja yleensäkin heillä on monia kiinnostuksen kohteita. Olla objektiivisia ja irrallisia siinä ajatteluissaan. Ja todennäköisesti he oikeastaan ajattelevat enemmän kuin toimivat. Niin mä voin jo niin nähdä, miten te kuuntelijat siellä, kellä on Merkurius maa-elementissä tai muuten olette todella maa-elementtipitoisia, niin teitä voi turhauttaa jo pelkästään kuunnella tätä. Mä äänitän tätä tällä etukäteen, mutta mä pystyn tuntemaan sen jo. Ei se mitään, näitäkin ihmisiä tarvitaan ehdottomasti. Ja yleensäkin tulielementti tulee tosi hyvin toimeen ilmaelementin kanssa, koska ne ruokkii toisiaan. Molemmat on aika sosiaalisia elementtejä. Ja se, mitä se tulielementti visioi, niin se ilmaelementti analysoi. Ja ymmärrätte, että yhdessä voi oikeasti luodakin jotakin hyvää. Siitä voi tulla joku hyvä idea, konsepti, tuote, palvelu, juttu, mitä tahansa. Ja sitten, jos sitten myöhemmin jossain prosessin vaiheessa otetaan sellainen maa-elementtihenkilö mukaan, niin se miettii, miten se toteutetaan käytännössä. Kaikkia ihmisiä tarvitaan. Mutta Merkurius ilmaelementtiin tosiaan liittyy abstrakti ajattelu, väittely, tiedon vaihtaminen, oppiminen korostuu, sosiaalisuus ja älyn energia. Kaksonen. Jos sulla on Merkurius kaksosessa, onneksi olkoon. Jälleen kerran, Merkurius on omassa merkissään. Eli sillä oli 2 omaa merkkiä, neitsyt ja kaksonen.
Ja silloin kun on Merkurius 2 kyseessä, niin nämä henkilöt on yleensäkin älykkäitä, nopeita ylipäänsä se energia heissä. Eli he on vikkeliä ajatuksissaan että liikkeissään. Ja nämä yleensäkin kertoo tämä asetelma aktiivisesta mielestä. Heissä on ideoita. Ja he haluavat laajentaa tietoisuuttaan kaikkien mahdollisin tavoin. He on todennäköisesti hyvin sosiaalisia ja he nauttii siitä, että heillä on virikkeitä. He ehdottomasti tarvitsevat sitä. Kyseessä on erinomainen keskustelija, joka tarvitsee voidakseen hyvin niin hyviä keskustelijoita seurakseen. Ja mä olen siinä mielessä erittäin siunattu elämässäni, että mulla on ihania Merkurius 2 elämässäni runsaasti. Koska heidän kanssaan nimenomaan mä nautin keskustelusta. Koska he ajattelee eri tavalla, he ajattelee älykkäästi. Heidän kanssa voi nopeasti heittää läppää, juttuja, settiä. Aina tulee takaisin jotakin hauskaa, hyviä kommentteja. Ja ehdottomasti mä nautin heidän seurastaan. Mä oon huomannut, että Merkurius 2 henkilöllä voi olla tiettyjä ongelmia. Mä oon huomannut semmoisen hauskan tilanteen, en tilanteen, vaan tilanteita olen todistanut ja sekä kuullut näiltä henkilöiltä, että joku pitää heitä vähän damdameina. Ja mä vähän selitän, mistä se johtuu. Koska tämä on semmoinen voimakas asetelma Merkuriukselle, koska se on kaksosissa siellä sosiaalisessa omassa älykkäässä merkissä. Niin he on yleensä, ajattelunsa on kehittynyt erilaiseksi sen vuoksi. Ja he on olla niin nokkelia siinä omassa jutussaan ja ajattelussaan, ettei muut ihmiset ymmärrä heitä ja sitten he pitää heitä vähän tyhminä. Eli heille voi tulla myös aika sellainen ulkopuolinen olo. Tämä on tosi hauska ilmiö, minkä olen huomannut. Ja sen takia mä haluankin sanoa, voi ihana, että mä saan nyt podcastissa tilaisuuden sanoa jokaiselle Merkurius 2 henkilölle, että te ette ole tyhmiä. Teidän täytyy löytää henkilöitä, oikeita henkilöitä elämään, jotka ymmärtää teitä ja tajuta se, että te tarvitsette virikkeeksi oikeanlaisia henkilöitä, jotka ymmärtää sen teidän läpään heiton tason. Mä uskon, että tuo helpottaa varmasti monien tilanteita. Mutta kyllähän tuo neuvo siis pätee jokaiseen ihmiseen. Että jokaisen ihmisen tulisi löytää sellaisia henkilöitä, jotka teidän merkuriukset mätsää ensinnäkin. Te voitte kunnioittaa, arvostaa toisianne, te saatte toisiltanne jotakin ja ennen kaikkea nautitte toistenne seurasta. Mutta tämä oli mun semmoinen oma henkilökohtainen viestini jokaiselle Merkurius 2 henkilölle, koska mä olen vaan nähnyt ja liikaa semmoisia tilanteita, missä he eivät ole voineet hyvin tästä johtuen. Mutta Merkurius 2 henkilöt tosiaan niin sosiaalisia, älykkäitä, nopeita, tarvitsevat virikkeitä. Ja voitte kuvitella sitten, että joku Merkurius maa-elementin henkilö, niin se ei välttämättä sitten mätsää niin hyvin. Että he saattaa just pitää näitä Merkurius 2 idiootteina suoraan sanottuna, koska jos se Merkurius, vaikka härkä tai kauris henkilö miettii, että miten tämä toteutetaan käytännössä. Vaikka, että miten tämä rakennusprojekti tai mä en keksi mitään hyvää esimerkkiä. Se haluaa vaan tietää, miten se tehdään omiin käsiin, miten jokin saadaan toteutetuksi. Niin sitten siinä on joku semmoinen iloinen hepsankeikka Merkurius 2, joka sanoo, jotakin heittää aivan abstraktia, hymyilee siinä, että hei nyt heitä voltti tai että se on ihan siis abstrakt juttu. Se Merkurius maa-elementin henkilö ei ymmärrä sitä. Niin totta kai se ajattelee, että toi on jo vähän damdaa. Että koska se 2 ei välttämättä ajatella sillä käytännön tasolta sitä juttua. Niin ymmärrätte, että eri nämä elementtipohjaiset tai elementtisuunnasta katsottuna henkilöt, niin te voitte oikeasti ymmärtää toisenne ihan väärin. Te voitte tuomita toiseenne väärin perustein. Että se on ilmiö, mitä tapahtuu jatkuvasti. Ja tavoitehan olisi mun mielestä se, että opittaisiin arvostaa ja kunnioittaa sitä toisen näkemystä ja puolta ja voisi löytää sitä yhteistyötä.
Ja sitä kautta syntyy ihan uudenlaisia ratkaisuja ja näkemyksiä asiaan kuin asiaan. Vaaka. Merkurius-vaaka-henkilöt. Heistä ajatellaan, että he on semmoisia miellyttäviä, kevytenergioisia, diplomaattisia, lempeitä ja erinomaisia keskustelijoita. Ja koska kyseessä on ilmaenergia, niin heihinkin liitetään nopeus, mutta lisämausteena vaakamainen kohteliaisuus ja kunnioittavuus. Eli vaakahan yleensäkin on semmoinen merkki, mihin liitetään harmonia ja ihmissuhteet. Ja sen lisäksi, kun tässä on nyt tämä Merkurius vaasta, niin okei, harmonia on tärkeää, ihmissuhteet on tärkeää ja ennen kaikkea rauhan säilyttäminen. Nämä ihmiset ovat ulospäin suuntautuneita ja keskustelussa he pyrkivät ottaa huomioon kaikkien osapuolten mielipiteet, koska he haluavat sitä harmoniaa. Ilmaelementin mukaisesti he pyrkivät mielensä laajentamiseen oppimisella ajattelulla, mutta heille se on suuntautunut erityisesti tuohon justiinsa ihmisten suuntaan. Ja heidän tämmöisten henkilöiden voi yleensäkin olla vaikea tehdä päätöksiä, koska he saattaa miettiä liikaa sitä, että mitä muut ihmiset ajattelee. Heille tekisi hyvää oppia semmoista tervettä itsekkyyttä, jotta he voisivat tasapainottaa itsessään monia asioita. Mulla ei itselläni ole elämässäni ollut kovin monta Merkurius-vaaka-henkilöitä, mutta kyllä niitäkin sitten on alkanut löytymään. Ja tää on muuten hauska, kun tekee tämmöistä podcastia. Tietää, että kaverit kuuntelee ja käyttää heitä esimerkkinä tässä, mutta no, mähän voi sanoa, että kun mä oon jousimies, niin mä puhun suoraan, että la. Oi, tahalla tommonen oikein ärsyttävän kuulonen tuossa, mutta pientä provosointia. Ja semmoisen nämä Merkurius-vaaka-henkilöt kyllä pitäisi helposti pystyäkin ottamaan vastaan. Koska jos heitä kohtaan yrittäisiin mitenkään provosoida, hyökätä sanoilla millään tavalla, niin he juurikin ottaisivat sen vastaan ja yrittäisivät tavallaan niin kuin sammuttaa sen ja pyrkivät harmoniaan ja he eivät ole aggressiivisia. Ja se, että jos Merkurius-vaaka-henkilö hyökkäisi ja olisi aggressiivinen, niin silloin on kyllä jotakin todella pahaa jo ehtinyt tapahtumaan. Että mulla itselläni useimmiten on tuntunut Merkurius-vaaka-henkilöiden kanssa, että lopeta jo se jossittelu, että tee se päätös jo, että mennään eteenpäin. He käyttää tosi paljon energiaa ja asioita siihen muiden ihmisten ajatteluun ja huomioimiseen. Ja onhan sen takia he ovat hyvin miellyttäviä ja mukavia keskustelijoita ja seuraa, mutta osalle ihmisistä ne voi olla vähän liian pliisuja. Ja he ehdottomasti hyötyy siitä terveen itsekkyyden kehittämisestä. Vesimies. Merkurius vesimiehessä. No se on semmoinen asetelma, että se kertoo, että näiden henkilöiden mieli on tavallaan tehty parantamaan olemassa olevia rakenteita, optimoimaan asioita ja tuomaan kaikkea uutta eri juttuihin. Koska vesimies on semmoinen vallankumouksen merkki. Ja se on niin kuin, jos Merkurius on siinä, niin todennäköisesti näissä henkilöissä ja heidän kommunikoinnissa korostuu se, että he pyrkii tuomaan jotakin innovatiivista ja uutta, joka voi olla aikaansa edellä. Se voi olla ihan crazy. Se todellakin voi olla sitten semmoista, että joku Merkurius maahenkilö ajattelee, että tuo on järjestä erittäin kaukana. Koska vesimies on semmoinen hyvin innovatiivinen. Se voi tehdä radikaaliakin asioita ja päätöksiä, tosi omaperäisiä juttuja. Ja he onkin semmoisia kommunikoijina. Merkurius vesimiehen liitetäänkin paljolti semmoinen, kuten ilmaelementtiin yleensäkin, niin sosiaalisuus ja semmoinen kevyt kommunikointi. Heillä on tosi tärkeää myös toiset ihmiset ja heidän kanssaan löytää se yhteys, se oma verkosto. Merkurius vesimiehen merkissä tuo heille älykkyyttä, he nauttii oppimisesta ja heidän mielensä toimii eri tavalla. Koska heidät on
luotu tänne maailmaan tuomaan jotakin uutta, jotain omaperäistä. Kaikkea, mikä on täällä olemassa jo, niin miten sitä niin kuin voidaan kehittää ja parantaa. Ja se on tosi tärkeä kyky ja taito, mikä olla täällä maailmassa, koska kaikki muuttuu koko ajan. Asioiden täytyy kehittyä ja mennä eteenpäin. Niin vesimies onkin semmoinen energia, mikä auttaa koko ihmiskuntaa tässä asiassa. Ja sitten koska Merkurius-vesimiesasetelma, vesimiehen ylipäänsäkin liitetään sellainen omalaatuisuus, niin sitten nämä henkilöt, Merkurius-vesimieshenkilöt, he arvostaa omalaatuisia ja omituisia asioita. Tykkää kaikesta poikkeavasta, koska heissä itsessäänkin on sitä. Se on se pieni kapinallinen. Nämä ihmiset on useimmiten ennakkoluulottomia ja edistyksellisiä. Ja he saattaa triggeröityä kunnolla ennakkoluuloista. Merkurius, tai ilmamerkeissä ylipäänsäkin, mutta nyt kun mietitään Merkuriuksen näkökulmasta, niin se on vähän huokasin tässä syvään. Hyvä, kun puhun näistä asioista, niin mä just mietin, että miten mä pystyn puhumaan näistä sillai mahdollisimman selkeästi, tasapuolisesti ja kunnioittavasti ja ymmärrettävästi. Mä pyrin siihen. Niin Merkurius-ilmamerkki, niin he voivat kommunikoidissaan, siis nämä kaikki, vesimies, kaksonen ja vaaka, niin olla tunteettomia. Koska he on älyn merkkejä, ne on sosiaalisia merkkejä, mutta ne voi olla tunteettomia. Ja nyt puhutaan pelkästään Merkuriuksesta. Jos mietitään henkilöitä, täytyy aina katsoa se yksilö kokonaisuutena. Ja jos on tosi emotionaalinen henkilö muuten, että siellä on paljon vesielementin asetelmia, ja sitten onkin Merkurius ilmaelementissä, niin totta kai se asia ei ole niin mustavalkoinen. Mutta jos mietitään pelkästään tätä Merkuriusta, niin siihen liittyy semmoinen tietty tunteettomuus. Niin sen takia ilmaelementin henkilöiden on todennäköisesti vaikea tulla toimeen vesielementin henkilöiden kanssa, koska he triggeröityy siitä ilmaelementin tunteettomuudesta. He kokee, että he on jossain eri todellisuudessa maailmassa ja heidän arvonsa on muissa asioissa, niin he voi kokea toisensa semmoisena, tai heidän on vaikea ymmärtää toisiaan. Siitä siinä on kyse. Niin ilmaelementti tulee parhaiten toimeen tulielementin kanssa. Maa-elementti tulee parhaiten toimeen vesielementin kanssa. Tämmöinen lyhyt kommentti tähän väliin. Vesi. Vesielementti. Ja näitähän on tosiaan rapu, skorpioni ja kalat. Ja nämä merkit on kaikista vähiten väittelyn haluisia. Nämä keskittyy enemmän tunteisiin ja ihmissuhteisiin. Ja heillä on kaikista tärkeintä henkilökohtainen tunne siinä kommunikoinnissa. Nämä ihmiset on herkkiä muille ja tämän vesielementin luonteen vuoksi nämä henkilöt on hyvin hoivaavia. Heillä on vahva intuitio ja he on vähemmän taipuvaisia analysoimaan juttuja. He enemmänkin vaan fiilaa asiat. Ja se on musta ihanaa vesielementti Merkurius-henkilöissä. Että mun mielestä heidän kanssaan on helppo kommunikoida, koska se on aina vähän semmoista, että hei, I feel you. Niin se on. Ei tarvita sanoja liikaa. Että jos mä oon viettänyt liikaa aikaa tämmöisen Merkurius-ilmamerkkihenkilön kanssa, niin semmoinen momentti jonkun tämmöisen vesipitoisemman henkilön kanssa voi just olla paikalla. Että ei tarvita turhia sanoja, juttuja, ei analysointia, ei mitään tämmöistä, vaan että on vaan se hetki ja momentti ja sitten vaan ollaan. I feel you. That's it. Merkurius vesielementissä henkilöt on tunne-eläjiä. He harrastaa epäsuoraa kommunikointia. He on hyvin intuitiivisia. Heillä ei todennäköisesti ole jalat maassa, vaan ne jalat on jossakin heidän omassa maailmassaan. Eli he todellakin voi tulla semmoinen olo, että jotenkin voi olla vaikea ymmärtää heitä, että he todellakin voivat nähdä ja kokea maailmansa sieltä jostain sieltä oman maailmansa kautta. Mutta se vaan johtuu sitä heidän tosi syvästä tunne-energiasta, mitä heillä on. He on yhteydessä siihen toiseen maailmaan todennäköisemmin vahvemmin kuin tähän rationaalisen kylmään todellisuuteen, missä me ollaan. Tunne-energia on heissä vahva. Rapu.
Merkurius ravussa. Niin silloin tähän Merkuriukseen ja kommunikointiin, niin se rapun energia sekoittuu. Se tekee näistä henkilöistä kommunikoijina herkkiä, myötätuntoisia, lempeitä, hoivaavia. Ja todennäköisesti se näkyy siinä heidän äänessään ja läsnäolossaankin, että siinä voi olla pehmeyttä ja semmoista sitä tunne-energiaa voimakkaasti, mitä he välittää. Ja Merkurius-rapuhenkilöt arvostaa rehellisyyttä ja ennen kaikkea haavoittuvuutta. Ja tälle merkille on ominaista se korkea tunneäly. Nämä ihmiset pitää muista huolta ja haluaa varmistaa, että muut voi hyvin. Ihmissuhteet ja etenkin perhe ja läheiset merkitsee yleensäkin ravun merkille paljon enemmän kuin asioiden pohdiskelu, kuiva logiikka, äly, tuommoinen kaikki ilmaelementin alainen. Ei, niitä ei tarvita. Tarvitaan vaan läheiset, perhe, se yhteys, rakkaus, läsnäolo. Se riittää. Mutta rapuhan on tosiaan sellainen merkki, että se on äärimmäisen lempeä, rakastava ja hoivaava. Mutta jos sä pistät sen nurkkaan, niin sitten se rapu alkaa pistelee sua. Sillä on ne sakset. Ja se osaa pistää terävästi. Että rapu ainoastaan hyökkää, jos on uhattu. Kannattaa muistaa se kommunikoinnissakin. Ja sitten, jos sä mietit, miten sä voit tämmöisen tai mitä pätee oikeastaan kaikkiin näihin vesielementteihin. Tämä sanoisin edellisessäkin Merkurius-jaksossa, että se sanaton viestintä on tärkeää. Että silloin se, miten sä oletkin, sun ilmeet, kasvot, niin kaikkea sinussa luetaan tällöin. Ei pelkästään mitä sä sanot, vaan sitä energiaa ja tunnetilaa, mitä sä välität sanattomasti. Niin nämä Merkurius-vesihenkilöt tulkitsee sitä jopa enemmän kuin sun sanoja. Niin tämä voi ehkä auttaa sua jo ymmärtämään esimerkiksi sitä työkaveria, joka tuntuu olevan omissa maailmassaan ja voi loukkaantua herkästi. Niin se voi olla ihan siis niin kuin, he saattaa lukea ja nähdä semmoisia asioita, mihin sä et keskity välttämättä lainkaan. Skorpioni. Merkurius Skorpionissa. Se on voimakas asetelma. Merkurius Skorpionissa tuo älykkyyttä, arvoituksellisuutta, semmoista pinnan läpileikkaavaa asennetta. Nämä ihmiset on analyyttisiä. Joku voisi sanoa jopa epäluuloisia. Mutta tämä on hyvin intuitiivinen asetelma ja merkki Skorpionissa. Että vaikka se on vesimerkki toi Skorpioni, niin tämä sitten huolimatta tekee niin kuin hyvin rationaalisen tästä asetelmasta. Nämä henkilöt nauttii suunnitelmien tekemisestä. Sen tunneälykkyyden lisäksi löytyy tätä perinteistä älykkyyttä. Ja nämä tosiaan voi olla ehkä vähän, koska on kyse Skorpionin merkistä ja energiasta, niin monien ihmisten voi olla ehkä vaikea ymmärtää sitä, koska siihen liittyy vahvasti se sanaton vesipitoinen viestintä. Skorpioni yleensäkin liitetään vahvasti semmoinen tietty pisteliäisyys tai manipulointi. Ja no ehkä se manipulointi liittyykin siihen, että skorpionit on kumminkin hyvin älykkäitä ja sitten he käyttävät resurssejaan, ajatteluresurssejaan asioiden saavuttamiseen. Ja sitten heille on vaan nyt luotu semmoinen kuva, mä voin joskus puhua jossain jaksossa paljon paremmin vaikka näistä stereotypioista liittyen näihin merkkeihin. Ja hauska on se, että mä usein opetan stereotypioiden kautta. Mutta se, kun mä puhun tosi laajoista asioista ja konsepteista, niin mun täytyy jotenkin tiivistää niitä. Mutta Merkurius Skorpionissa tosiaan henkilöt, niin ne on tosi lojaaleja ystävilleen. He pitää ehdottomasti huolta läheisistään ja yleensäkin ottaen Skorpionin energia on semmoinen kaikki tai ei mitään. Että jos sulla on semmoinen ystävä, niin hän tekee kaikkeensa sun puolesta. Mutta jos sä petät hänet, niin se peli on menetetty. Se ystävyys on menetetty. Että he on todella intensiivisiä, älykkäitä, heissä voimakasta syvää energiaa, tietoisuutta. He pitävät huolta läheisistään, kuten kaikki vesimerkkiin, niin kuin kaikki, missä on vesimerkkiä. Heissä on vähän semmoista mysteeriä. Jätetään se teille tässä mielikuvaksi. Että mä tässä just mietinkin, että miten mä lähtisin purkamaan tätä Merkurius Skorpionia, niin kyllä mä
mä jättäisin heille sen pienen mysteerin verhon, että he on semmoinen syvä, mielenkiintoinen maailma, missä heillä on. Se voi tuntua semmoinen salaisuuksien verho, että jos siellä on siellä työpaikalla tai koululla joku henkilö, tuntuu, että hän on vähän salamyhkäinen jollain tapaa, niin ehkä hänessä on jokin voimakas skorpiooni-energia. Ja se on vain sille sisäpiirille avoin, mitä siellä on. Kalat. Merkurius kaloissa. Eli voisi sanoa, että nämä ihmiset tuntee olonsa kotoisaksi paljon enemmän siellä omassa fantasiamaailmassaan kuin tällä todellisessa maailmassa. Ja yleensäkin henkilöt, joissa on voimakas kala-asetelma, niin tämä ilmiö on vahvasti läsnä. Merkurius kaloissa kertoo syvästä yhteydestä sen alitajuntaan. Nämä henkilöt ovat hyvin intuitiivisia. He ovat erittäin luovia. Heillä on vilkas mielikuvitus. Jos heillä on joku kiinnostuksen kohde, niin he menee syvälle sen kanssa. Ja he saattaa uppoutua ihan täysillä siihen juttuun, mikä siinä on. Merkurius on kalojen merkissä, sanotaan, hän ei ole vahvimmillaan. Se on, kun tämän kommunikoinnin planeetta joutuu tähän hyvin vetiseen vesimerkkiin käsiksi, niin kommunikointi ei silloin toimi hyvin. Tämä ei ole mikään loukkaus nyt Merkurius-kaloja kohtaan, vaan siis totta kai he pystyvät kommunikoimaan ja puhumaan ja ymmärtämään asioita, mutta se on enemmänkin näin, että kaikkien muiden voi olla vähän vaikea ymmärtää heitä, koska heidän kommunikointinsa on nextillä levelillä, voisiko näin sanoa, sillä näkymättömällä tasolla. Ehkä se kaikista suurin riski, mikä siinä voi olla kommunikoidissa ja ymmärtämissä, on se, että onko jokin, kuinka tavallaan, onko se sitä fantasiamaailmassa vai onko se tässä maailmassa, se joku juttu. Merkurius kalossa tarkoittaa sitä, että mieli on tosiaan tiivisti yhteydessä siihen alitajuntaan. Niin nämä on tosi intuitiivisia niin kuin sanoissaan, ajatuksissaan, kommunikoinnissaan. Ja heissä on todennäköisesti hyvin vahvana semmoinen taiteellinen puoli. Ja kaikki abstraktit asiat todennäköisesti, että esimerkiksi semmoinen abstrakti matikka voi vaikka heitä luonnistua, että se ei tarkoita, että he olisivat jotenkään niin kuin tyhmiä. Tämä asetelma Merkurius-kalossa ei missään nimessä, vaan heillä on semmoinen tietysti taito abstraktien kanssa, abstraktien asioiden kanssa. He voi pystyä vaikka mahdottamaan sitä ja tuomaankin sitä tänne aineen tasolle paremmin. He joutuu vierailemaan siellä toisessa todellisuudessa ja tuomaan jotakin uutta tähän maailmaan sitä kautta. Mä tykkään ajatella sen sillä tavalla. Ja sitten kommunikoinnissa muiden ihmisten kanssa, niin vesielementille tyypillisesti korostuu mun mielestä se tunneenergia, läheisyys ja se ihmissuhteet, emotionaalinen yhteys. Ja mun mielestä kalat on aina ihanan lempeä merkki. Mun mielestä kaloissa ja vesimerkeissä kaikissa on ihanaa lempeyttä, mutta kaloihin mä liittäisin semmoisen erityisen niin kuin viattomuuden energian vielä lisäksi. Ja he ei tosiaan ole vahvoja kommunikoijia, he ei ole mitenkään suoria kommunikoijia. Niin esimerkiksi Merkurius-tulihenkilöt vois helposti jyrätä nämä Merkurius-vesihenkilöt. Että siinä voi tulla semmoista asetelmaa kohtaa vastaan ja sitten vesielementin henkilöt tai vesielementti ei ymmärrä ilmaa helposti. Eli vesi menee parhaiten yhteen maa-elementin kanssa ja tuli ilma-elementin kanssa. Jos niin kuin karkeasti jaottelee, mitkä sopii kenenkin kanssa. Ja aina, jos on oman elementin merkki, niin silloin ne ensisijaisesti sopii yhteen. Että jos sillä mietitte, että mitkä sopii yhteen kenenkin kanssa näistä Merkurius-merkeistä, niin, tai siis ei pelkästään Merkuriuksesta, vaan niin kuin ylipäänsä näistä horoskooppimerkeistä, niin tuo on se jaottelu lyhyesti. Mutta nyt tämä on pisin jakso, minkä mä oon tehnyt. Oli mielenkiintoista, että saa tehdä näinkin pitkä jakso, mutta se piti nyt tähän. Pitää kokeilla tämäkin tähän ja välillä tehdä tämmöisiä vähän pidempiä jaksoja, koska tätä infoa on kumminkin. Niin kuin 12 merkkiä, mitä käydään lävitse. Niin nyt mä yritin jokaiselle antaa hieman niin kuin, semmoista vähän niin kuin mulle tulee nyt tässä
intuitiivisesti mieleen kerrottavaa näistä merkeistä, niin mä antoisin tulla vaan. Mutta mielelläni käyn sitten niin kuin yksityiskohtaisemminkin näitä lävitse, jos se tulee tarpeelliseksi tulevaisuudessa. Mutta tässä tosiaan podcastin alkujaksolla, alkuosissa, niin mä haluan käydä nyt yleensäkin nämä planeetat lävitse ennen kuin mihinkään hyppää syvemmin. Kiitos, että kuuntelit tämän jakson. Ensi kerralla sitten astrologiassa mä aion puhua Venus-merkistä, mutta ennen sitä yksi kippejakso, eli kehon mukaisesta pukeutumisteoriasta. Kiitos valtavasti, että kuuntelit. Seuraa mua Instagramissa lydia.luomanmaki ja siinäkin minulla on suunnitelmia kehkeytynyt tämän minun taukoni aikana ja minä toteutan ne. Tämmöisen tulimerkin johdatuksen alaisuudessa aion toteuttaa ne. Kiitos paljon, että kuuntelit. Heippa!